Anteeksi, mitäköhän tämä asia koskee? No mua tietty. Sanokaa Faille, että mennään tuu himaa, vaikka laittais armeija mun perään. Ja sä olit? Larry Vann. Sen skitson poika, joka teidät lähti. Parempi kun et sano yhtään enempää, niin mun ei tarvii kiinnostua tästä. Ette sitten tullutkaan hakemaan Larryä? Me tultiin tapaamaan Elias Wikstedia. Mua? Miksi? Me tutkitaan Sebastian Vuorelan ja Isabella Holmin katoamista. No onks faija kunnossa? Sitä me tässä yritetään selvittää. Toivottavasti sä osaat auttaa. Havaitsitko sä isäs käytöksessä mitään outoa ennen sen katoamista? En. Luulet sä, että joku olisi tehnyt sille jotain? Mikään ei toistaiseksi viittaa siihen. Täälläkään ei näy merkkejä väkivallasta. No mut, entä jos se on vaikka kaapattu? Jossain muualla? Todennäköisesti se ja Holm on lähtenyt vapaaehtoisesti. Mistä päätellen? Tää ei oo sun isäs ensimmäinen katoamistemppu. Vuorella on kerran julistettu kuolleeksikin. No joo, mut ei se jättäisi Oliveri yksin. Eikä kai Isabellakaan. Mitään vaihtoehtoa ei suljeta vielä pois. Mä tuun kohta. Holm oli siis hukassa jo ennen Vuorelan katoamista. Niille tuli jotain riitaa ja Isabella lähti. Oliko heillä useinkin rajuja yhteenottoja? Väitätkö, että ne olisi tapellut? Ja faija olisi tehnyt jotain Isabellalle? Mä en lähde spekuloimaan mitään tässä vaiheessa. Tosin sun isäs rikosrekisterissä on omaisuus- ja huumausainerikosten lisäksi yksi poliisin ampuminen. Ei se ole mikään murhaaja. Oli miten oli. Sen rekisteri on aika pitkä. Ja ottaen huomioon Holmin vankilataustan. Faija ei ole tehnyt moneen vuoteen mitään rikollista. Niin kuin mä sanoin, mitään ei vielä suljeta pois. Mutta rikosolettamuksesta me ikävä kyllä joudutaan lähteä liikkeelle. Mä soitan sulle, kun jotain ilmenee. Tee sä samoin, jos tulee jotain mieleen. No hyvä puoli tässä on se, että poliisit vihdoin etsii Sebastian ja Isabellaa. Joo, mutta onko niiden heti pakko epäillä sitä jostain rikollisesta? Oliver! Ei, Oliver, tuuppa tänne. Mennään mun huoneeseen leikkimään. Oliver on varmaan vähintään yhtä hämmentynyt tästä kuin mä. No mitä sä ite luot, sun isällä on tapahtunut? En mä tiedä. Sebastianin menneisyyteen liittyy kaikkea hämärää. Isabellasta puhumattakaan. Niin eli säkin luulet, että ne on tehnyt jotain ja lähtenyt pakoon. Mä vaan tarkoitan sitä, että poliiseilla on perustellut syyt epäillä sitä. Sebastian on ollut pitkään työttömänä. Ehkä se on joutunut sellaiseen ahdinkoon, että se ei ole nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa. Vai et se vaarantaisi rikoksilla kaiken, mitä sillä on? Vaikka poliisi olisi oikeassa. Sebastianin varmasti on lähtenyt kevyin perustein. Sinä oli varoittaiselta tärkeintä maailmassa. Niin paljon lohdut, jos me joudutaan kasvaa ilman isää. Käyks nää? Ei noin varmaan enää mahu sille. Kato jotkut toiset. Faija lähti varmaan ryöstöretkelle, kun Isabella ostaa vain merkkivaatteet. Sori. Eikö hyvä, kun oot siinä. Mä en jaksais tätä ilmaisua. Etitkö Oliverille jonkun kirjan? Mä menen hakemaan sille pipoja hanskat. Mitä hittoa? Tuu tsekkaa. Jos faija olisi lähtenyt vapaaehtoisesti, niin miksi olisi jättänyt nää himaa?